No niin, kolmas yritys. Moi vaan kaikille. Miksi video ei ole tullut vähän aikaa, niin syy on ihan se, että mä oon tunaroinut niitä, jutellut kaverinkaan ja koulujuttuja ja vaikka mitä. Siinä niin kuin on aika lailla se syy. Tääkin on nyt kolmas yritys, kun mä tätä kuvaan. Mä en oikein osaa. Tälleen mä oon lukenut vähän noita kommentteja tuolla. Jos tulee ajovideota, niin se näyttää, että se menee hitaasti. Mä tiedän nyt, missä se syy on, että miksi se näyttää, että mä menen hitaasti. Niin se ei ole se, että se kamera vääristäisi, vaan mä käytän narrovia. Eli se on vähän niinku tämä käytännössä, jos mulla olisi nyt vaikka supervievi, niin älkää sit ihmetelkö sen takia. Mä en aja hitaasti. Se johtuu vaan siitä, että jos mä laittaisin superviewin, niin se näyttäisi jo, että se menisi niin kuin jotain 70. Sitten kun laittaa ihan ton lineaarin tai narrovin, niin sitten se on niin kuin semmoinen enemmän. Ei mulla varmaan muuta. Mä oon varmaan kaverin kanssa sunnuntaina ja no perjantaina mä kävin niille. Mä ajoin vaan vissiin 70 kilsaa sinä päivänä, mutta oli ihan vörtti. Mä ajoin niille tunnia tälle. Niin kuin, että jos sanoit, että Skyteamit on huonoita jotain, niin ei se oo, se kulki se ihan hyvin, paitsi että mulla on mennyt loppu bensa lempäällään. Ja sit mä ajoin vesilätäkköön. Meni ehkä 5 sekuntia, niin se sammu. Eli mulla on semmonen, että vettä menee jostain johonkin. Vissiin bensa sekaan, niin se ei sit kule ollenkaan. Ja tää kamerakin vissiin nyt. Osaisitko sinä tarkentaa sen? Tämmönen, niin jos joku osaa kertoa, mikä siinä on, niin saa tulla laittaa viestiin. Mutta ei mulla varmaan tässä muuta ole. Saatte laittaa kommenttia alas, että mitä mä tekisin seuraavaksi, niin eiköhän me nähdä ensi videon parissa. Siihen saakka olisi varmaan morjens!